Moikka. Tänään tämmönen exhibit-tyyppinen ratkaisu, että laitoin retron retroosi, jolloin voit retroilla samalla kuin retroilet. Kävin tuolla Game Overissa viime vuoden puolella ja ostin sieltä jotakin. Ja mukana oli tämmönen hauska tuota Midway, tai itse Williamsin Arcade Classics juttu, missä on vanhoja pelejä Super Nintendolle. Ja tää on vuolta 1996. Ja mä ajattelin, tähän nyt on hauska juttu katsoa, että miten silloin on jo toteutettu, koska tässä on siis mukana Digital Eclipse, joka on tehnyt näitä tähän päivään asti. Nyt tuli syksyllä tuli se Atari 50. Ja muuten sanon nyt suoraan, sitä on juttua Retrorivadessakin, mutta että jos sulla ei ole mitään Atari-kokoelmaa tai semmoista, niin se on hyvä ostos, koska siinä on paljon semmoista videoa ja muuta, mitä tuota, ei ole oikein missään ollut. Ja sen lisäksi siellä on sitten kaiken näköisiä jänniä pelejäkin, mutta melkein se muu sisältö siinä on sitä parempaa. Mutta tässä on tosiaan näitä peluja, niin täällä on sitten Defender 2, Jousti, Robotron ja Sinistar. Ja no, Defender on monta kertaa, tai se ei varmaan ole kerran pelattu, Atari 2600 sen versiota tässä, joten kokeillaan nyt vaikka sitä. Se oli toi. Noniin. Ihan jumissa, kun hakee näitä nappeja tässä ihminen. Ei siltä varalta, että tiennyt, niin tota, tässä pitää lentää ja estää noita uffomiehiä kappaamasta noita ihmisiä. Sitten jos ne saa sen ihmisen ja saa sen vietyä tonne ylös, niin ne tekee sitten semmoisen kauhian otuksen, joka on semmoinen supermutantti. Mä menin, kun toi äänet pikkusen ehkä. Nykyään tosin jostain syystä tämä mun systeemi on muuttunut silleen, että ne äänet ei ole, vaikka mä luulen, että ne on kovalla, niin ne ei ole, ja sitten ne hälytyskin kuuluu siinä videolla, mutta tässähän oli tosiaan se, kun Defender tuli, niin sitä ajateltiin, että se ei kukaan halua pelata sitä, se on liian monimutkainen, ja sitten se oli kuitenkin jättimäinen hitti, ja sitten tuli tuo Defender 2, ja siinä sitten olikin vielä lisää niitä nappuloita, ja siinä se alkoi sitten pitää paikkansakin jo, että noita ihmisiä ei ole syytä ampua. Alkoikin pitää paikkansa jo, että niitä nappuloita oli vähän liikaa. Mutta pelimuseosta löytyy, siinä tulikin semmonen vauhdikas supertyyppi. Pelimuseosta löytyy tosiaan Defender, se on Hyppösen Mikon kone, jonka hän on antanut sinne museon käyttöön. Ja itse asiassa museon kokoelmassa on myös tuo Stargate Defender 2, myöskin Hyppösen Mikon kone, mutta se on nyt ollut toistaiseksi telakalla, siinä on äänivikaa, ja se on niin samanlainen peli kuin Defender, että on annettu sen Defenderi olla siellä, varsinkin kun se on ollut suosittu. Mutta jos ajatellaan, niin kun verrataan tätä vaikka siihen Atari 2600 versioon, niin tämä nyt muistuttaa sitä peliä huomattavasti enemmän, ja itse asiassa tämä on vaikea peli, ja mä oon huono pelaaja, mutta voisin silti sanoa, että tämä on niin kuin helpompi pelata kuin sitä kabinettia, koska nämä napit on tässä lähempänä, ja tämä pädi on niin kuin helpompi. Siinähän on niin kuin tikku, ohjaustikku, ja sitten se, joka menee vaan vasemmalle oikealle, niin sitten sen lisäksi on se thrusteri, joten tota noin niin. Jotenka, ouch, siinä on vähän aikaa opettelemista siinä tota, kontrolleissa. Okei, hauskasti sain tapettua viimeisen, mutta sitten kuitenkin kuolin. Niin siinä on vähän aikaa opettelemista kontrolleissa ja on tässäkin, mutta väittäisin, että tämän kanssa pääsee vähän niin kuin nopeammin sinuiksi. Tosi hyvän näköinen versio. Nämähän nyt ei useimmat ole mitenkään emuloituja, vaan ne on niin kuin uudelleen ohjelmoitu samantyyppisiksi, koska niin kuin puhutaan Super Nintendosta nyt kuitenkin, niin se ei sen teho riitä semmoiseen. Katsotaan sitä Defender 2 ihan lyhyesti, se on tosiaan. Siinä oli
toikin huomattavasti niin kuin... Noin. Tässä on niin kuin enemmän juttuja ja sitten pystyy... Mikähän toi jo? Joo, sitten pystyy niin kuin loikkaamaan. Hauskasti myös noi äänet on samoja näissä tän ikäisissä peleissä. Ääk, tulivuoriko se on vai mikä se on? Koska toi join oli aivan sama kuin Robotronissa. No, niin kuin näkyy, niin tää on tosiaan... vahvasti jatkokehitys tästä. Ja tätähän ne oli pelit aika usein, kun kakkososa tuli niin kuin vuoden kahden sisään. Se oli aika lyhyt kehitysaika, niin sitten se oli lisää sitä samaa. Ja sitä yleensä odotettiinkin. Esimerkiksi Pole Position 2, niin eihän siinä ollut mitään eroa muuta kuin se, että se oli... sama peli, mutta lisää ratoja. Tässä tapahtuu kauheasti. Joo. Mutta loitetaan muuhun hommaan. Joust. Tätä mä oon itse asiassa, vaikka tää on klassikko peli ja näin, niin mä oon pelannut tätä todella vähän. Mutta mä muistan, että tässä niinku ei ammuta. Vaan on tarkoitus niinku muulla tavalla napsauttaa. No nyt mä putosin pois. Eli pitää niinku sysätä noi muut ratsastajat pois liskon vai mikä toi on linnun selästä. Noi. Ja sitten ottaa ne munat, niin ne ei synny uudestaan. Noin justiinsa. Nyt se pitäisi saada toi. Jes, hyvä. Nyt mä tein väärin. Ja toikin ääniefekti on ihan sama kuin Robotronissa. Kertoo siitä, millä tahdilla näitä tehtiin, näitä pelejä. Se pitää niinku sellainen yläviistosta tai näin niinku tulla vähän... Ja ei noin. Thy game is over. Nyt koetan vielä yhden. Ylhäältä päin, niin aika tehokas. Jes, tuoki. Ja sitten odotaan toi vastapallo on toi hyvä, koska jos toi tosiaan ehtii tossa olla, niin sitten se syntyy kai uudestaan toi. Noni. Ja siis kolikkopelienhän on tarkoitus olla hirvittävän vaikeita, koska niiden tarkoitus oli vaan syödä lasten vaivalla hankkimat taskurahat. Okei. Mikähän ton... Okei, nyt noi palaa, noi alimman tason... Mitä hullua nyt? Nyt. Ah, meni itse perässä. Se olisi riittänyt, jos se olisi pudonnut tuonne laavaan. Mikäs toi on?
Okei. Okay. The game has no chill. Mutta hyvä peli. No, ei tarvitse varmaan sillä tavalla yllätä ketään, että kun tämä on yksi niin kuin tunnustetuista klassikoista. Mahtavaa. Nimeä kuitenkaan ei saa kirjoittaa. Mutta sitten peli, jota on vaarassa osatakin vähän edes. Jos tässä on semmoinen, kun mä kuvittelen. Yes, tässä on just semmoinen. Eli tässä on tää SNESin D-pad toimii niin kuin twin stickinä. Samalla lailla kuin Smash TV:ssä, mikä on ihan erinomainen Super Nintendolla. Se tulikin nopea. Tää kiinnosti mua sen takia ennenkin, että miten paljon tää hidastuu, kun tulee enemmän noita mölliäisiä, mutta ei ihan hirveesti. Mitä kauheita, niin noita aivoja, joo. Ne nappaa noita ihmisiä ja tekee niistä mutantteja. Tosi hyvä versio, mä pelkäsin lähinnä, että tää rupee lägäämään ihan hirveesti. Varmaan se rupeekin tuolla loppua kohti, mutta ei nyt ainakaan tossa alussa. Ihan kauheesti. Ehkä pakko ottaa toinen. Ihan varmistuakseni äskeisestä arviosta. Koska tää on ihan eläimellisen hyvä peli. Ja sitten kun tässä pystyy tosiaan tekemään niin, että laittaa niinku peukalon tähän näille napeille ja sitten niinku liuuttaa sen sillain saa noin väliimasuunnatkin tosi hyvin. Eihän tää nyt niinku tuntumaltaan oo tietenkään, mä oon sillä tuolla Misterillä pelannut vissiin videollakin sitä arcade-rommia. Ja eihän tää nyt niinku ihan niin sulava oo, mutta jos huomioidaan niinku se, että mihin ylipäätään emuloinnilla oltais päästy 96 ja miten hyvä tää on, niin tota ihan vaikuttava saavutus. Mitä sen toki pitää ollakin, koska se rauta oli niinku 20 vuotta vanhaa tässä vaiheessa, mitä jäljiteltiin, mutta tota... Hyvä lopputulos. Ja kuten sanottu, tämä ei ole emulointia, vaan tää on kirjoitettu uudestaan tää peli, mutta vahvasti viitaten siihen rommiin, koska tää tuntuu pelinä tosi samanlaiselta. Hyvä versio. Sinistar on mulle ehkä yhtä vieras kuin toi Joust. Mutta tässä oli jotain. Tämä on todella nopea. Nyt. Sen muistan, että sit se tulee se hirviö Sinistar ja sit se puhuu, ja se on kind of pelottava. Mutta olen nyt tässä simuloin tilannetta, jossa 80-luvun alussa joku nuori laittaa kolikon pelin sisään tietämättä yhtään, mitä pitäisi tehdä, ja hakkaa vaan tulitusnappulaan. Tosin olihan niissä yleensä ohjeet niissä kabinettien kylissä.
Noi tuntuu, että ne ei niinku tapan, vaikka noihin osuu noihin punaisiin, mikä helpottaa tätä huomattavasti. No niin, siellä se. Eli se niinku se... Se Sinistar tekee... No niin. Eli se tekee tuolla taustalla jotain, se Sinistar, ja sitten kun se saa sen... No niin, siinä se on. Hui. Toi on ollut muuten aika... Toi on ollut aika kammottava silloin, kun se on. Se on tullut siinä isossa kabinetissa. Siinä se nyt taas on. En mä pysty siihen... En mä pysty sille mitään. Mutta joo, ottaen huomioon tämä, oliko tämä nyt vitosen vai 3 euroa, niin, helposti maksan, vaikka totta kai niin kuin nykynäkökulmasta tällä on vähäisesti pointtia, koska nämä kaikki on tehty ja nämä kaikki on myyty meille moneen kertaan, mutta ihan hauska tämmöinen niin kuin aikamatka siihen, miten vajaa 30 vuotta sitten niin kuin jo katsottiin sinne historiaan, että ei tämä ole mikään asia, mikä keksittiin 2010-luvulla tai edes 2000-luvulla, vaan näitä on ollut koko ajan. Ja hauskoja juttuja sikäli. No nyt tässä neuvotaan. Blast Crystals. Joo. Sitten pitää se Cinebombs. Just näin, eli sitten pitää tehdä. Juuri näin. No niin, sillä saa sitten lohkaistua palasen pois. Ja sitten pitää tuhota. Joo. Kokeillaan vielä, kun saatiin nyt tämä informaatio. Nyt etsitään niitä kiviä sitten. Tossa. No niin, siinä nyt tämmönen palanen tulee. Mihin se meni? Siinä se on. Hyvä. Nyt tässä tuli ihan liikaa asioita, mitä muistaa. Ei pysty keskittymään enää. Tässä saisi olla nyt toisenlainen ohjain, niin saisi noin väli ilmansuunnat paremmin vielä, koska toi on aika vaikea saada niinku jyvälle toi kivi tosta. Noniin, sieltä irtoaa ja minusta irtoaa osia. Eli joo, se kerää itteensä tuolla noin, ja mun pitää saada ne niitä sinibombeja ennen kuin... Ja se poistaa vain yhden osan kerralla, ja niitä pitää olla aika paljon. Joo, ei tässä tuu mitään, mä en niinku tuu onnistumaan tässä, mutta mä edes periaatteessa tietäisin, mitä pitää tehdä. Olen sivistynyt, koska mä oon lukenut tästä paljon tästä pelistä, mä en oo vaan koskaan niinku, eihän näitä pelejä koskaan Suomessa ollut. Ja nyt sitten, mä en tiedä, onko tuolla Reprogadeilläkään tätä, niin ei oo tullut koskaan kokeiltua, koska se on ollut tosi kiva ne Blast from the Pastit ja sitten nää esimerkiksi Tampereella Jetbaseissa ja näin, kun siellä on niitä vanhoja koneita, voi nyt vihdoin kokeilla sitten sillä tosissaan sillä kabinetilla ja tajuaa sen. Niin siinä se kokoontuu se Sinistar. Ei nyt kun ammutti. Okei, no nyt mä tiedän tämän systeemin, mä oon vaan edelleen huono. Ostin yhden toisenkin SNESin, kokeillaan se nyt tähän loppuun. Newman Haas IndyCar featuring Nigel Mansell. Tässähän oli semmonen, Nigel Mansell oli formulakuski ensin ja sitten siirtyi sinne IndyCariin myöhemmin, ja tämän näköinen herra. Ja ostin tämän vaan, koska siihen samaan rahaan sai jotakin, ja mä ajattelin, että no, autopelit helppo kokeilla. Miten tää alkaa? One player. Single race kävisi kyllä ihan hyvin.
missä tää alkaa. Täältä. Loogisin mahdollinen, eli exit aloittaa pelin. Minusta tuntuu nyt siltä, että mä haluan kääntyä vaan vasemmalle vai oikealle, kumpaan suuntaan sitä jotainkin. Joo. Ei me tarvita mitään aikaa jo. Ollaan varmasti viimeisenä. Jaha. Koska tää niinku, koska mä saan kontrollin sitten. Sitä nappia olisi pitänyt painaa. Okei, kaasu on X:ssä. Tämä oli melko odotuksen vastasta. Niin, easy left, easy left. Okei, kierrokset on 20 sekuntia. Montakohan tässä ajetaan? Teknisesti ihan ok. Tosiaan toi, kun siinä tarvittiin tätä split screenia, se olisi ollut varmaan samanarvoinen, koska eihän toi ruutu, niin kuin, eihän toi peli käytä siitä kuitenkaan. Sitten jos otat ei split screen, niin sitten se vaan täyttää sen tuolla taivaalla ton yläosan. Mutta auton ajaminen ei tunnu mitenkään ikävältä. Tää vaan vähän höllätä kaasusta välillä. Musiikki tuntuu ikävältä. Jotenkin ei kuulu ollenkaan tämmöiseen peliin. Tämmöinen opetusvideo, jossa näytetään mistä niin molekyyli koostuu, niin se ei kuulu tähän kilpa-ajoon kyllä. Sehän tulikin äkkiä sieltä. Voi voi. Tälläkin on paikkansa vain siellä niin kuin autopelien kiirastulessa, jonne autopeli joutuu sitten, kun sen relevanssi on jo mennyt ja se on ohitettu teknisesti kaikilla tavoin, niin vaan parhaat muistetaan niin kuin jostain. Siitä, että ne oli ensimmäisiä jossain tai siitä, että ne teki jotain niin kuin aivan erityisen hyvin. Mutta tämä ei kyllä ole semmoinen. Tässä ei ole mitään vikaa, mutta miksi niin kuin pelaisin tätä, kun voin pelata niin montaa muuta asiaa. Siinä on se kysymys. Ohittaminen on aika vaikeaa, varsinkin kun on tämmöinen tök. Kun mä oon niin silleen oppinut, että se ohittaminen on semmoista, että sä niin meet siihen auton taakse ja sitten haet vähän sitä paikkaa ja sitten otat sen niin ohituksen siinä sitten suoralla. Varsinkin näissä jenkkilajeissa, missä on niin radat on suht yksinkertaisia, niin se haetaan just sillaisen siitä erilaisesta niin momentumista se ohituspaikka sitten. Niin kyllä se nyt mahdollista tässä on, mutta se on vähän vaikeeta. Veikkaan, että palkintopalli ei meitä kutsu, että se qualify tietenkin ajaa, niin sitten olisi voinut olla keulilla. Tämä pidipalimusiikkia lukuun ottamatta niin kuin toteutuksessa ei ole mitään moitittavaa. Ihan ok. Mutta miksi pelaisi tätä? Se on se kysymys, paitsi jos on kova Nigel Mansell-fani. Nyt on kova biisi. Hard luck. Mutta joo, tässä nyt tämmöstä retroilupotenssi 2 juttua ja sitten tämmöstä. Muistuttaisin nyt, että se
tikuista asiaa näyttely on auennut pelimuseossa. Käykää katsomassa, näin kohtuullisen määrän vaivaa siihen mielestäni. Ja se tuli aika kiva esitys, etenkin just niin kuin jos on kiinnostunut näistä 8-bittisten, 16-bittisten mikrojen ohjaamista, mutta siellä on muutakin, mutta se päähuomio on niissä. Ja siellä pääsee myös pelaamaan sitä Atari 2600 ja kaveria vastaan tai yksinään. Ja kaiken näköistä semmoista, ja sen lisäksi totta kai pelimuistossa kaikkea muutakin, joten tuota noin, niin ei muuta kuin tervetuloa sinne. Mutta viikon päästä jotakin muuta, tässä on nyt, no niin, kuten sanoin, niin kun tästä sen näkee, että on vain kaksi samanlaista pelikenttä, niin tässä on nyt hiihtolomaviikko, mulla on tietenkään mitään hiihtolomaa ole, koska orjat täytyy myydä, mutta tota noin, niin se ehkä antaa mulle mahdollisuuden säätää jotakin laitteistoa toimimaan ensi viikon videoa varten, mitä mä en ole ehtinyt säätää toimimaan. Katsotaan, toteutuuko. Yleensä kun sanoo näin, niin sitten tapahtuu jotain hirveää ja kaikki suunnitelmat menee pilalle, mutta eletään toivossa. Eli viikon päästä nähdään taas. Pidetään lippu korkealla, kuten edesmennyt mummuni aina sanoi. Moi!